Aivan aluksi haluan pyytää anteeksi kaikilta opiskelijoilta, sillä ajattelin tänään moittia teitä. Tai en itse asiassa teitä, vaan teidän erilaisten etujärjestöjen, Syllin ja kumppaneiden edunvalvontaa ja niitä väitteitä, mitä tässä edunvalvonnassa esitetään. Aloitetaan taas muutamasta faktasta. Ensinnäkin, on totta, että hallitus on leikannut tällä vaalikaudella ja itse asiassa edelliselläkin vaalikaudella opiskelijoiden opintososiaalisista etuuksista. Ja se on mun mielestä ihan oikein, sillä samalla on leikattu myös aidosti köyhien, sairaiden, vähäosaisten ja pienituloisten ihmisten etuuksista. Opiskelijoilta myönnän kyllä tuntuvammin. Mutta tämän jälkeenkin Suomessa on erinomaisen opiskelijaystävällinen järjestelmä. Kohta 1. Opinnot ovat ilmaisia. Ajatelkaa kaikkea sitä rahaa, mitä veronmaksajat käyttävät siihen, että voitte opiskella ilmatteeksi. 2. Opintotuki Suomessa on yksi maailman aivan kärkeä. Voi olla, että Tanskassa on anteliaampi, mutta Suomen opintotukijärjestelmä on yksi maailman kaikista anteliaimmista järjestelmistä. Kuitenkin opiskelijajärjestöt jatkuvasti valittavat, vaativat ja marmattavat ja esittävät väitteitä, joita en hyväksy. Ensinnäkin sanotaan, että opiskelijat ovat tämän yhteiskunnan vähäosaisimpia ja ainoa yhteiskuntaryhmä, jonka perusturva perustuu lainanottoon. Onko todella reilua verrata opiskelijoita tämän yhteiskunnan aidosti vähäosaisiin, kuten pitkäaikaistyöttömiin tai vaikkapa jo syntymästään saakka vammautuneisiin, koko ikänsä sairastaviin ihmisiin? Onko se reilua, kun muistetaan, että opiskelijat kuitenkin opiskellessaan panostavat nimenomaan itseensä? Kun opiskelette, se tarkoittaa sitä, että teidän työllistymisennuste on parempi kuin että jos jättäisitte opiskelematta. Eli saatte paremmin ja helpommin töitä. Ja toiseksi, kun opiskelette, teidän tuleva työpaikka on mielekkäämpi ja palkka parempi kuin se olisi, jos ette opiskelisi. Näin ollen, kun opiskelu on nimenomaan panostus teidän itsenne hyväksi, vaikka yhteiskuntakin toki hyötyy, niin eikö se ole aivan oikein, että merkittävän osan opintojen aikaisesta toimeentulostanne itse rahoitatte opintolainaa ottamalla, jonka takaisinmaksuun yhteiskunta taas antaa omaa tukeaan? Ja nytkin sitten, kun opiskelijat siirrettiin yleisen asumistuen piiriin ja veronmaksajat laittavat 10 miljoonia lisää opiskelijoiden asumisen tukemiseen, niin eikö kautta opiskelijajärjestöjen kuulu hirveä marmatus ja valitus siitä, että ei kuitenkaan riittävästi nytkään sitten opiskelijoiden asumista muka tueta? Itse olen sitä mieltä, että kun opiskelijat protestoi koulutussäästöistä, he ovat oikealla asialla. Sieltä on liikaakin leikattu ja onneksi tilanne on muuttunut jo parempaan suuntaan. Mutta nämä jatkuvat valitukset näistä opintorahan säästöistä ja opintotuen ehdoista, niin sitä mun on vaikea hyväksyä. Ja ihan lopuksi pitää palata yhteen vanhaan asiaan. Nyt opiskelijat valittaa myös sitä, että on se niin väärin, että jos kun he siirtyvät yleisen asumistuen piiriin, niin jos niillä on sellainen työssäkäyvä puoliso, joka tienaa vaikka 3 000 kuussa, niin on se niin väärin, että opiskelija ei sitten saakaan asumistukea veronmaksajilta yhteiskunnalta, vaan oletetaan, että se työssäkäyvä puoliso huolehtii myös tämän puolison asumiskustannuksista. No onko se muka väärin? Jos sillä puolisolla on hyvä liksa, niin eikö sen liksa ole tarkoitettu myös oman puolison elättämiseen? Eikä niin, että se kaikki on tarkoitettu hänelle itselleen, että voi itse vaan rällätä niillä rahoilla. Totta kai ne on tarkoitettu myös lähimmäisten eli puolison hyväksi. Ja siinä mielessä ei ole mitään valittamista siinä, että itse jää ilman asumistukea, jos puolison tulot, siis kenen kanssa yhdessä asutaan, on riittävät asumiskustannusten ja munkin elämisen rahoittamiseen. No niin, tällaista valitusta opiskelijoiden valituksesta tällä kertaa. Oikein hyvää viikonloppua. Moi!